Asema on edelleen selvä, että se on täällä lauman alimmalla. Joo. Tuosta harrastettu kaiken näköistä meidän kouluttua jälkeen. Joo. Palkkaatko sä pappupalla? Se on kuullut laukauksia. Joo. Anna olla vaan raapimatta, vaikka se tunkee siihen itseensä. Joo. Onko mitään erityistä, mitä sulle tulisi mieleen, että tätä testiä ajatellen, mitä meidän pysyvää tietää? Mites teillä kotona, kun teille tulee, niin happiiksi täällä? No ehkä vähän sanoa. Siellä toimistolla siellä. Joo. Mieluummin toivottaa kaikki. Nimi oli Nits. Eikö niin? Nits vai hyvä nyt sanoa. Ihan virallisesti. Joo, virallisesti. No niin. Noin. Tuskin. Kolppana vaan. Hyvä. Ai. Joo. Hieno. Hyvä. Joo. Vai miten varmaan? Mitä vaan? Oli tuolla sun teksti. Hyvä itse. No mulle. Mulle ei me mamman kanssa leikitä, mutta mun kanssa. Tänne vaan. Tehdään se hampaas. Joo, otetaan meidän. Koska siinä ei... Joo. Joo, selvitäpä. Hyvä! Ja? Ai, hieno tyttö. Oi, miten hieno tyttö. Oi, hoho, rakki lutisee. Hyvä, nyt sä tänne. Tänne. Joo, mulle. Hyvä. Laita pita. Tapita. Nois. Hyvä. Ui, mitenpä teillä. Hyvä, noin. Hienoa. Juuri tänne. Oot sä vielä? Joo, vielä. Hyvä. Noin. Oi, miten hieno. On hieno. Noin. Takassa. Hyvä. Sä voit pitää sen kuitenkin. Joo, ihan taistella. Pelon kanssa taistella. Ei oikein vielä sukupuolella. Päätellä. Varmaan jätkä. Ei varmaan koskaan pelata.
Näytti rohkeammalta kuin temperamentti tästä. Vähän semmoinen, että ei se ole rakas. Sen iso. Taita, haluaa olla. Niin. Oli. Se aamuttaa. Eli kävelet tuolla tuon paatin sinne ja takaisin päin. Kävelet vaan suuntahuudella. Sen verran talotintaa, että se nyt on melkein täysin, mutta vaikka siitä alas normaalisti. Ja siitä käännyt tänne minua päin kävelee vaan. Ja voit pysähtyä siinä. Ajattelen muuta kuin koiraa. Ja kävelet tänne päin. Kiitos. Kiitos. Jotakin ihmeellistä yllättävää sun mielestä. No olisi nyt aika pitkälti omaa vähän ehkä. Tai jotenkin semmoinen vähän Niin sen mielestähän tää oli sikamakeeta. Niin, eli se oli just se, mitä mekin tuossa niin mietittiin, että oikeesti ei se tästä kuormittunut tästä asiasta niin ollenkaan, että näytti vaan, että no seuraava homma jatketaan, mitäs sitten. Eli sen, niin kuin, sillä on hyvät hermot tuolla koiralla, että ei se, niin kuin, se ei ota turhia paineita näistä jutuista, että mitä me sille täällä tehtiin. Ja sitten toiseksi se on myös aika omatoiminen ongelmanratkaisija, että ei se sitten kyllä sultakaan hirveästi kysely, että mitä täällä niin kuuluisi tehdä. Että niin nuo kelkat ja pimeät huoneet ja muut, niin se tosi hyvin selvitti ne kaikki, että ei siellä tarvinnut sun avustaa sitä eikä kenenkään muukaan. Että hirveän hienosti toimittu. Katsotaan mitä me pöytäkirjaa laitettiin. No ensimmäinen kohta on tää toimintakyky. Eli just sen itsenäinen kyky ratkoa näitä ongelmia ja se tosiaan kelkka ja pimeä huone on erikoiskokeet. Ja sitten nämä kaikki muutkin osiot, niin se oli
kelkkaahan se kyllä pelkäs. Se oli jopa aika, mä ajattelin ensin, että joutuu vähän varovaisemmin vetämään, mutta sitten se kuitenkin oli, että mähän meen vielä ja yritän tulla. Ja sitten kun se kelkka pysähtyi, niin se meni saman tien siihen. Eli tosi hyvin selvitti. Pimeässä se meni suorilta. Ei se ollut mitään päätöntä säntäilyä, että se olisi osunut sinne, vaan se meni ihan niin kuin reippaasti ja rohkeasti sinne sun luokse suoraan. Ei mitään ongelmaa. Sitten näissä terävyyksissä ja puolustuksissa, niin se ei pakittele. Sehän on siinä niinku tossakin seinällä, ne pisti vaan silmät kiinni, että sä voit kyllä lyödä että älä lyö naamaa. Että ei se pakita, että sillä on ihan oikeesti niinku kyllä rohkeutta olla siinä omassa kannassaan ja pysyä siinä välissä, että se toimintakyky on hyvä. +2. Sitten tää terävyys, eli tuo seinä justiin, niin no se nyt kauniisti saatan +3 meiltä, kun se kuitenkin oli mukana siinä hommassa heti alusta asti, mutta kyllähän siitä se kiukkunen sävi puuttu. Että ei se oikeasti aggressiolla kyllä käynyt, mutta se oli mukana hommassa, niin se on +3 kohtuullinen. Ja ilman jäljelle jäävää hyökkäysolla se on hirveän mukava käsitellä kaikissa tilanteissa. Puolustushalus on vähän samaa sarjaa, eli kun te kimpassa tonne menette, niin on se siinä välissä ja joo, mutta ei se kauhean kiukkuselta ja vakuuttavalta kuulosta, mutta +3 kohtuullinen hillitty on se halu tehdä jotakin siinä ja kun se ei poistu paikalta myöskään, ettei se mikään kutuupeksy ole. Taisteluhalu meidän erikoiskoe, varsinaisesti se leikki on se sosiaalinen taistelu tämmönen. Ja sitten sen pitää nyt tsempata täällä muutenkin sen koiran, niin se käyttää sitä taisteluhalua. Sillä on +2 hyvä kohtuullinen se taisteluhalu, että ei se sen isompi ole, että sitten kun vähän jotain on, niin sehän irrottaakin kyllä ja just se keppi ei niin kuin sytyttänyt, että rätillä paremmin lähdetään, mutta se on ihan mukava moottori ja riittävä moottori. Sitten jo mitä tuossa vähän sivuttiinkin, eli se ei kauheasti tästä testistä kuormittunut, me laitettiin se tasapainoinen +2 se hermorakenne. Koska ei sitä koiraa tarvinnut missään niinku virpua ja miettiä, että voiko sille jotakin tehdä, se oli häntä pystys menossa seuraavaan osiot, jatketaan ja vetää eteenpäin vaan, että tosi niin kuin nopeasti suoritettu testi. No se nyt kertoo jo siitä, että se ei tarvitse miettiä täällä, että voidaanko me tehdä jotain. Sitten tämä temperamentti. No se on +2 kohtuullisen vilkas ja se nyt ei tarkoita sitä, että se välillä on innokas ja hyppii ja pomppii ja näin, vaan just sitä semmoista, sillä on kuitenkin vähän harkintaa ennen kuin se ottaa kantaa ja se jo näkyy heti siinä leikissä itse asiassa, että eihän se niinku ole semmonen tadam, vaan vähän aloittaa ensin ja sitten se alkaa lähteä mukaan. Pikkusella viiveellä aina tulee ja lähtee niihin hommiin, mutta niin keskittyy kyllä sitten kun ollaan asiassa niin ihan hyvin siihen mitä kulloinkin on tekeillä, mutta vähän semmoista viivettä siinä on. Kovuus, miten muistaa ikävyyksiä. Hieman pehmeä +1. Onneksi muistaa vähän se, mutta ei ne pahasti sille mieleen jää. Et sen verran, että voi sanoa, että kyllä se nyt huomasi, että tuolla joku mytty oli, mutta ei se mitään ongelmaa aiheuta. Luoksepäästävyys, hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin +3 ja laukausvarma, ei niiden kanssa mitään ongelmaa ole. Niin tästä tulee 209 pistettä plussia, eikä me nyt ole kyllä älytty sit mitään. No ne hermot katot tekee heti sen, kun pistää hermot +2, niin no hermoheikko eläin saa 209 pistettä. Ole hyvä, kiitos. Niin. Oli se hieno. Niin.